hyvää keväistä aamupäivää kaikille yhteistyökumppaneille ja kuulijoille. Tässä kun viitattiin, että Suomi on maailman onnellisin maa, niin täällä kun me ollaan vähän patologisesti vaatimattomia ja minimalisteja, niin usein sanotaan, että joku on vähän onnellinen, niin se ei olekaan positiivista. Tai kun me lauletaan onnittelulaulua, niin me lauletaan, että paljon onnea vaan. Ja sitten sanotaan, että ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa, että se on ehkä meille tyypillistä. Kiitos Markukselle hyvästä alustuksesta ja niin kuin mä keskityn kommentoimaan nyt sitten vaan niin kuin näitä sisältöjä tässä terveyden, hyvinvoinnin ja onnellisuuden edistämisessä. Ja niin kuin ajattelen sillä tavalla, että meidän, kun me ollaan sote-tyyppejä suurin osa niin ja meidän palveluissa, niin me ollaan, mä väitän, että meidän paradigma vaatisi uudelleen arviointia tosi paljon. No ne faktat lienee niin, että WHO onkin mukaan, niin 7 suosituinta kuolinsyytä kaikki liittyy meidän elintapoihin. Ja hyvä kysymys on, että kuka on kuskin paikalla minun elintavoissa. Ja sitten tutkimustiedon perusteella myöskin on niin, että elintapojakin niin kuin tärkeämpää tämän terveyden, hyvinvoinnin ja onnellisuuden näkökulmasta on meidän läheiset ihmissuhteet, sosiaaliset suhteet ja rakkaus. Jossain näissä maakunnankin someviesteissä on kirjoiteltu, että rakkaus on tärkeintä ja se on oikeasti tärkeää, sen erilaiset muodot. Ja silloin myöskin, että kuka voi vaikuttaa minun sosiaalisiin suhteisiin ja läheisiin ihmissuhteisiin, kuka on kuskin paikalla niissä. Ja se on tärkeä kysymys myöskin. Ja mä väitän, että tämä meidän terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen meininki, jossa on ollut hyvää tarkoitusta ja hyviä ohjelmia, ja hyvää tekemistä ja hyvää asennetta vähintään viime vuosituhannelta asti, niin se lähtee siitä jotenkin siitä vähän semmoisesta Kekkoslovakian tavasta toimia, että me niin kuin asiantuntijat ja viranomaiset tiedetään, mikä kansalaisille on parhaaksi. Ja niin kuin Sanna Vesikansa täällä kertoi siitä, että ei ole sellaista, niin kuin, että kaikki helsinkiläiset on niin kuin jotenkin samalla tavalla orientoituneita, niin se on yhä enemmän niin. Tämä diversiteetti kasvaa ja se on monella tavalla niin kuin myönteinen asia mielestäni. Ja silloin niin kuin se kysymys, että kun ennen on ollut neuvolat ja vieläkin on ja on neuvottu ihmisiä ja nyt on tosi usein niin, että mikään ei ole niin vastenmielistä kuin pyytämättä saatu neuvoa. Ja silloin niin kuin meidän pitäisi saada tästä neuvomisen kulttuurista ja terveys semmoisesta valistuksen kulttuurista, jossa minäkin olen osa, mä en ollenkaan halua ketään moittia, niin että saada kysyttyä, että miten saamme meidät kaikki kansalaiset kuskin paikalle tämän oman terveyden, hyvinvoinnin ja onnellisuuden asioissa. Että takapenkiltä käsin ja niin kuin jos joku ulkopuolinen neuvoo, niin se ei saata mennä hyvään kuntoon. Ja mä väitän, että me sote-työntekijät ollaan syrjäytyneitä siitä maailmasta, missä tämä 20% kaikkein niin kuin huonoimmin voimista väestön osasta on. Että me ei osata puhua sitä kieltä, jota he puhuu, ja meidän terveysvalistukset ei ole koskaan kuuntelemassa ne ihmiset niitä meidän juttuja. Meidän pitäisi opetella sosiaalisen markkinoinnin keinoja, ja löytää asiakassegmenttejä tai asukassegmenttejä, joille me puhutaan sellaisella tavalla, jota he kuuntelee ja ymmärtää. Kun puhutaan etsivästä nuorisotyöstä, meidän pitäisi puhua löytävästä nuorisotyöstä. Ja sitten ihan sellaiset isot asiat varmaan on niin, että lapsille ja nuorille niin se, että kaikki kävisi koulua ja opiskelisi, olisi sitä terveyden, hyvinvoinnin ja onnellisuuden edellytyksiä työikäisille, että olisi työtä ja sitten senioreille, että olisi sosiaalisia suhteita ja aktiviteetteja, on semmoisia isoja asioita. Mutta sitten
jos me halutaan saada esimerkiksi ammatillisissa oppilaitoksissa olevat nuoret lopettamaan tupakointi, niin meidän täytyy tietää, minkälaisia niin kuin asioita heille on tärkeitä ja ketä he kuuntelee. Että se muuten menee kuin vesihanhen selkään se meidän valistus tosi usein. Ja niin kuin se mun pointti nyt tässä, kun tässä on nyt tämän kommenttivuoron lopun alku käsillä, niin on se, että meidän sisällöt täytyy muuttua ja meidän ajattelu ja paradigma täytyy muuttua riippumatta siitä, säätääkö tätä asiaa maakunta vai kunnat jatkossakin. Kiitos.